on ihan kiva tälleen ottaa vähän samoja fiiliksiä kuin joskus 16-15-vuotiaana mopoikäisenä. Nyt on saanut vähän niinku takaisin tän mopofiiliksen. Mä ajattelin, että tossa jossain vaiheessa vois hommaa joku vähän isomman. Ajattelin, että joku 600 kyypy vois hommata, niin saisi jotain kunnon raideen vedettyä ja kuvattua vähän siistimpiä videoita. Täällä pienellä 50-vuotiaisella ei paljon temppuilla. Tää on tämmöseen kaupunkiajoon ihan mukava. Totta kai tähän vois vaihtaa vähän putkea ja laittaa vähän viriä, että kulkee vähän kovempaa, niin ehkä vois katsoa. Kyllä mä ajattelen, että mä rupean laittaa tätä skobaa vähän, että pitää vaan olla näitä katteita ja mitäs muuta. No putken vois vaihtaa ja kilven telineen ja näin pois päin. Mennään jonoon.